Olen Jarno Limnell ja työskentelen kyberturvallisuuden professorina Aalto-yliopistossa ja dosenttina 3 muussa suomalaisessa yliopistossa turvallisuus- ja kyberturvallisuusasioiden parissa ja näiden lisäksi vielä yksityisellä sektorilla. Ja täytyy sanoa, että me elämme tällä hetkellä kyllä poikkeuksellisen mielenkiintoisia aikoja. Siis ihmiskunta kaikkinensa kehittää nopeammin ja radikaalimmin teknologiaa kuin koskaan ihmiskunnan historiassa aikaisemmin. Ja nämä vaikutukset näkyy yhtä lailla maailmanpolitiikassa, yritysten arjessa ja jokaisen meidän suomalaisen arjessa yhtä lailla. Ja jos nyt ajatellaan tulevaisuutta, niin kyllä digitalisaation, teknologian ja siihen liittyvän turvallisuuden eli kyberturvallisuuden merkitys kaikkinensa tulee kasvamaan. Ja monesti pohditaan ihan aiheellisesti sitä, että miten tässä kaikessa kiihtyvässä teknologian kehityksessä turvallisuus pysyy mukana. Ja se on äärimmäisen tärkeä asia. Jo ihan senkin takia, että niin kuin meillä perustuslaissa todetaan, turvallisuus on perusoikeus meille jokaiselle suomalaiselle ja minä tulkitsen sitä niin, että turvallisuus myös tällä digitaalisessa toimintaympäristössä on perusoikeus meille jokaiselle. Mutta ehkä jopa vielä se olennaisempi kysymys kuin se, että miten turvallisuus pysyy tässä teknologian kehityksessä mukana on se, että miten me ihmiset ja ihmisten osaaminen pysyy tässä kehityksessä mukana. Ja siinä on oikeastaan kahdenlaista osaamistarvetta, johon nyt kannattaa kiinnittää erityinen huomio. Toisaalta erityisosaajat. Tuossa aivan hiljattain komissaari Jyrki Kataisen kanssa me arvioimme, että Euroopassa tulee olemaan 4 vuoden päästä niin 350 000 kyberosaajan vaje. Ja tämä vaje koskee yhtä lailla Suomea. Eli me tarvitaan yhä enemmän tämän alan turvallisuusosaajia, yhtä lailla niin sanotusti syviä teknologiaosaajia, mutta toisaalta sitten esimerkiksi strategisen tason pohtijoita, jotka miettii, että millä tavalla teknologia ja digitalisaatio vaikuttaa vaikka meidän yhteiskunnan rakenteisiin. Ja toinen puoli osaamisessa on sitten tämä jokaisen ihmisen osaaminen. Nämä asiat on kyberturvallisuuden asiat, medialukutaito tämän päivän digitaalisessa ympäristössä ja sitten myöskin laajemmin ymmärrys tästä teknologian kehityksestä, niin nämä on jo nyt suomalaisessa tietoyhteiskunnassa aivan välttämättömiä kansalaistaitoja, joista meidän tulee huolehtia. Ja tämä kehitys jatkuu entisestään, kun katsotaan tulevaisuuteen. Teknologian kehitys tulee muutenkin muuttamaan suomalaista yhteiskuntaa. Tänä päivänä puhutaan paljon digitalisaation ohella muun muassa valtavista datamääristä, kun kaikkea ollaan liittämässä internettiin, kaikesta kerätään tietoa. Puhutaan robotisaatiosta, puhutaan tekoälystä. Ja se, mihin mä haluaisin kyllä kiinnittää myöskin vahvasti huomioon, ja jossa mä näen, että meillä Suomessa on paljon annettavaa, on itse asiassa eettiset pohdinnat teknologian tulevaisuudesta. Nimittäin jatkossa kysymys ei välttämättä ole enää se, että mitä koneet ja ohjelmistot, robotit voivat tehdä, vaan mitä me ihmiset annetaan tehdä. Mikä on niin sanotusti koneille ajateltuna niin oikeaa väärää. Ja silloin me itse asiassa puhutaan vahvasti meidän ihmisten koneille, ohjelmistoille, roboteille antamista moraalikäsityksistä. Ja nämä eettiset pohdinnat, miten me tullaan teknologiaa käyttämään ja miten me hyödynnetään ja miten me tuotetaan entistä fiksumpia, luotettavampia ja myöskin turvallisempia ratkaisuja yhteiskuntiin ja ihmiselämään, niin nämä on aivan avainkysymyksiä. Ja kaiken tämän perustana sanoisin, että kun J.V. Snellman totesi noin 150 vuotta sitten, että pienen kansan turva on sivistys. Sanoisin, että pienen kansan turva tänä päivänä teknologian ja digitalisaation kehityksessä on vielä vahvemmin sivistys. Ja sitä meidän kannattaa vahvalla koulutuksen ja osaamisen kehityksellä niin edistää.